jengin jatkaa Multanen, Pahkasalo ja Multanen tekee samat ja juoksu, mutta mielestäni oli vähän sinne paitsi, jossa Sila vasemmalla, siellä on tilaa, Kasivi Benissan puolustaa Sila, nostaa jengiä, nyt on jengillä paikka ja sieltähän se ensimmäinen maali VPS-paidassa tulee ensimmäiseen peliin ja tekee jengi 190. Väliin Köse keskelle, Seidio menettää kuitenkin pallon, Sila, Morrissey. Ja Morrissey loistosyöttö, Samba Silahia tarjoilee ja jengi naulaa 5-0. Mitä ihmettä täällä Hietalahdessa tapahtuu? Missä on Lahti? Täällä on Lahti nostaa kättä pystyyn ja sieltä lähtee keskitys maaliin. Ette hyvänäköinen on ja Tete jengi puskee pallon maaliin. VPS siirtyy erikoistilanteesta 1-0 johtoon ja maalin tekijänä Tete jengi. Ja nyt lähtee VPS:n yritys. Ahiabu vaihtaa toiselle puolelle. Reed keskittää, pallo tulee boksiin ja Pahkasalo ja nyt on paikka ja sieltä pistää Tete jengi pallon sisään. Pitkään VPS tätä rakensi ja sen jälkeen pallo Pahkasalolle muutama taas. Niin sen jälkeen ei liian enää minuutteja sarja peleissä ole kertynyt. Nyt ennättää täällä Reed palloona. Reedin loistava keskitys ja saadaanhan sieltä Tete jengillekin se maali. Viides täys. Vaihti, mutta VPS pääsee pallon riistoon. Sen jälkeen pallo jengille. Jengi hakee jalkaa vapaaksi ja painaa pallon verkkoon. Tete jengi ensimmäistä kertaa boksissa. Peli on pelattu 3,5 minuuttia. Kun Reed. Lähtee Reed kaventamaan. Pelaa pallon Hoodille. Hood, hyvä syöttö sinne Tyler Reed, hakee jalkaa vapaaksi, pelaa vielä sille Tete jengille, jengi laukoo ja jengi upottaa viimeistään nyt OJK:n. Kyllä se on pakko sanoa jo 3-0. Hetemai. Pepsu ottaa ylhäältä kiinni, Callum Wardille sattuu. Harha syöttö ja Multanen painaa pallon tolpaan, sitten on Tete jengin paikka ja lopulta Pahkasalo. Pääsee viimeistelemään tyhjiin VPS 1-0 johtoon. Floro lähtee vasemmalta nousuun, samoin tekee Anini Junior, mutta hyvin lukee tilanteen Tyler Reed. Sitten Tete jengi saa pallon vielä onnekkaastikin itselle ja sitten on Multasen paikka ja 2-0. VPS rokottaa vielä ensimmäisen puolen. Jälleen pelataan Tete jengi loistavasti irti vasemmalta laidalta ja takaviistoon jää Samba Silla. Jengi hakee itse ratkaisua, sitten pelaa takaviistoon Antti Ville Räisäsen, vasen jalka maaliin! Ja se on puolestaan Räisäselle uran ensi. Joutuu jälleen pelaamaan alaspäin Niemelle. Niemeltä hyvä syöttö Engströmille. Engströmillä tilaa nostaa, joka mies myöskin käyttää sitten syöttö Vahteralla. Jengi pääsee paikkaan, syöttää vielä Multaselle ja siitä tulee tasoitus. Jos oli Ilveksen johtomaali kaunis, niin on kyllä kaunis syöttö, sommitelma.